No niin, morjesta vaan. Tässä jaksossa saadaan lopultakin tuo tankkikompleksi niputettu. Se nyt on pari päivää tuossa kuivannut maallaksen jälkeen. Me rupeamme nyt noita osia laittamaan suodatin jalkka ja anturi sun muuta kiinni, niin saa sen nostaa tuohon koneen perään sitten.
No niin, siinähän se tankki nyt köllöttelee. Köllöttelee paikallansa. Nyt uusi korkki. Tällainen muovinen siivilä. Nuo tulee käyttöön vielä, mutta eipähän mene paska nyt sinne. Tankin korkki pitää löytää jostakin. Tää tulee vähän tiukka mutka tästä palluupuolelta, mutta ei se oikein tuostakaan. Se törmää suoraan tuohon koppaan. Ja sitten turpalta pitää saa kuitenkin tuo ilmanputsarille lähtö jostakin. Se vähän nyt mietityttää, että kestääkö tämä minun hitsaa sitä, jos se tiukalle tulee se mutka tähän, mutta jos nyt oikein pelottaa, niin tehdään semmoinen metallinen tuki, mikä pitää sen tässä, että se ottaa täältä pois sitä rasitusta. Sillä on anturin paikka ja tuosta polttoainelinjat. Unohtui jo tässä vauhinturmassa tämä polttoainesutari laittaa tuohon. Periaatteessa tuohon sen voisi laittaa kiinni, ei tarvitse tänne hitsata. Minä on öljyn pinnan tarkastus ja tuosta sitten syötteletku. No niin, nyt on putsarikin laitettu polttoaineelle. Hinkasin maalit pois tuosta ja hitsasin siihen. Siihen nyt tuon, niin pitää sitä kuitenkin maalata vielä. Muutakin tuolla mustalla, niin samalla pyyhkäsee tuon. Pitän nyt tulolinja tuohon ja sieltä lähtee mukavasti tuolta ja kääntyy pumpulle. Tää vielä hommata pienempää polttoaineelle, kun tuolle palluu tuolta. Varmaan samaa reittiä tuosta sitten tuohon ylempään nippan. Polttoainelinja on sitten tehty. Ja sitten laitan tuossa tuon paluuputken aika topakka. Kyllä se siihen kääntyi nytten Tää on vielä vähän sattu vaan tuohon käymään niin mukavasti tuonne. Se nyt on vasta vähän siinä niin kuin malliksi. Tää vähän parempi kiinnike tehdä ja tuolla on sitten yhdellä pultilla tuosta tuo kerääjä kiinni. Ja siinä on nyt kaksi näitä puolen tuuman nippoja ja kaksi sitten noita 3/4 alhaalla yksityllä. Kerää siitä ja sitten menee sutarin kautta tankkiin. En tiedä mitä tässä seuraavaksi ruppaisi tekemään. Että tällä puolella tietysti tuo virtauksen joko venttili voisi keksi paikan sille. Jos ei sitten laita sitä sitten kun letkuja tekee. Tälle puolelle voisi tehdä tietysti tuolle syylerille paikan tai kiinnikkeet. Nyt vähän mietin, joku taas muistutteli, että kannattaa nämä huoltopaikat pitää helposti saatavilla. Niin tässä sitten kattelija tuli mieleen, että tämä öljysutarit on varmaan niin yleisimpiä huoltotoimenpiteitä, niin se syyläri, jos tulee tähän, niin se on vähän hankaloittaa tätä sutarin vaihtoa. Niin tässä tuli sitten mieleen, että ne on muistaakseni tällä puolella ne molemmat letkulähöt, ala- ja ylävesiletku. Jos tähän tekisi semmoisen pienen apurungon, joka olisi vähän niin kuin jonkunlainen saranapiste tässä. Että sen saisi niin kuin käännettyä pikkusen tänne päin. Tietysti mikä renkkaa ottaa kiinni. Mutta vaikka pikkusen saisi, tai vaikka sellainen kiinike, mikä antaa periksi näinpä, että otat irti ja pikkusen nykäiset, niin se antaisi pikkusen tilaa tälle putsarin vaihdolle sitten mahdollisesti. Se, mikä letkujen varassa pystyy tuosta kiertämään.
Se voisi olla seuraava, mitä suunnittelis. Ja sitten pitäisi tähän ajopumppu, kun tämä ei itse keskitä itsensä. Tämä on niinku aika pienellä liikkeellä. Nyt on maksimit eteen ja maksimit taakse. Tai kummipä nyt oli, mutta tähän pitäisi melkein tehdä joku, en tiedä tekisikö tuolle takapuolelle, jos tälle puolelle laittaa tuo vaijerisysteemi polkimen, niin keskityssysteemi, kun tuossa on tuo rauta, niin tähän tehdään semmonen pikkuinen lähtö, missä on tappi ja jousi tuohon vastaavanlainen kuin noissa vaihepolkimissa on noissa mapuissa sun muissa, että se jousi pitää sen niin kuin keskelle. Ja sen tietysti jonkunlaiset säädöt, että sen saa sitten ihan keskipaikan haettu. Tuossahan on polkimessa kanssa säätö, keskityssäätö, kyllä. Mutta lähinnä, että jos sinne nyt sattuu vaikka vaijeri menemään poikki ja se keskitys häviää, niin siinä olisi tässä pumpussakin itsessä, että tämä lähtisi itseksi ja ajelemaan. Ja kun silloin mietin, että tähän voisi se hanan laittaa, että saisi tämän pumpun irti, niin tässähän ei tällä hetkellä ole tulossa minkäänlaisia jarruita muuta kuin tuo hydraulinen jarrutus. Niin jos tällä vaikka polttopuita halkomakoneella haluaa tehdä tätä paikalla, niin sinällään se on mukava, jos tässä olisi hanaa, minkä saisi käännettyä, niin se ei varmasti lähtisi omin voimin liikkeelle silloin, kun se itse teet polttopuita, etkä istu kopissa. Niin sinällään olisi ihan hyvä semmoinen varotoimenpide. Ja toinen, mitä mietin tuossa samaa polttopuuhommaa, jos tekee, niin nyt kun se tämä virtauksen jakoventtili ottaa aina sen määrätyn öljyvirtauksen tuolle käännölle ja loput on vasta kuormaajalle, niin siinä polttopuuhommassa, kun et tarvi ohjausta, niin tämä olisi semmoinen niin kuin helpossa paikassa tämä säädettävä vipu. Niin polttopuuhommassa, kun ajat koneen paikalleen, niin pistät virtauksen ja nollan tuolle orbitrollille, niin ei tarvitse konetta huuattaa niin paljon. Saa enemmän kuormaa ja se hydraulikka halko ja öljyy. Niin se jää tuo toisen puolen vipu, niin olisi tavallaan semmoinen, että silloin kun se peet konetta vaan paikalla ja käytät ulkoista hydrauliikkaa, niin ei ainakaan lähtisi omin päin liikkeelle ja toimisi vähän pienemmällä polttoaineella sitä, kun ei kierrätetä turhaan tuolla orbitrollissa sitä öljyä. Jees, tuo oli ihan mukava, että sai tuon tankin nyt tehty. Se oli aika pitkä prosessi ja likainen. Tää katso mitä sitä seuraavaksi. Ruppes askartelemaan. Kaikenlaista pientähän tässä nyt on. On kyllä mitä tehdä. Katsotaan mikä se innostaa ensimmäisenä aloittamaan.